Hyvä, kun menee hyvin eteenpäin. Nätti aloitus. Jos on aina tommoinen. Joo. Eikö se aloittanut kovempaa totta? Sami pelleilee. Nyt lähti Aaltomäki oikein. Huomataan aika vähän. Jos selviää Virolle, niin hyvin Seuraava laji numero 20, 100 metriä vapaa-olympia. Lapsi on ollut Aaltomäki 04. Haluan olla. Seuraava laji numero 19, 100 metriä vapaa-olympia naiset. Laji uidaan 10 erässä. Erä 1, rata 1 ja 2 jäävät tyhjiksi. Rata 3, Annika Koistinen, Oulun Lorena. Rata 4, Elmi Honkanen, Svinikka Puolatti. Rata 5, Sanni Klevetti, Svinikka Puolatti. Radat 6, 7 ja 8 jäävät tyhjiksi. Saada niitä tehoja tällä koko